No niin, tervetuloa kuuntelemaan seuraavaa Kaukonen kästi ja pääyhteistyökumppanina tässäkin jaksossa J.H. Soundi. J.H. Soundilta alusta vanteet, alusta vanteet, alustat vanteet, autohifi ja kaikkea muuta tarpeellista, mitä tuunaamisen tarvitsee. Koodilla Kaukonen käst saa talennuksia sieltä, joten me katselemaan jhsound.fi. Eikä siinä sen pidemmittä puhetta mennään seuraavaan jaksoon. Tänään kunnia saada vieraaksi Puumala Janne, eli meikäläisen entinen mekaanikko. Morjesta Janne. Moro, moro. Mitäs kuuluu? Ei tässä sisyys lomaa vietellessä. Ei tarvi käydä töissä eikä kaukosen pajallakaan. Sä oot nyt ihan kotona sitten leikkinyt lapsen kanssa. No joo, kuusi viikkoa on oltu, että viikko viet. Minkä sikänä se onkaan nyt? Täytti vuoden just. Ja taisi olla niin, että oppi justiin kävelemään, tai ainakin pari askelta. No ei se täyspäiväisesti kävelemään, pätkiä. On, onneksi ei vielä, sitten mm. sit sä saat alkaa juoksemaan perässä. No ei se, saa sitten mennä mihin menee. <laughs> kyllä, kyllä. Hei, ettei tarvitse kuivin suin olla, niin B. Sarppia Nokian Panimolta. Sulle mä keittelin kahvit tuossa, niin sä vedät atoimukista kahvia. Kyllä, Meikäläinen ottaa tuosta b ja sitten jos tulee jano, niin nappaa siitä. Sä et taida muistaakseni olla hirveän suuri energiajuomien kuluttaja. En ole ikinä ostanut muistaakseni. <coughs> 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 Okei, okay, okay. juonu on joskus. Joo. Hei, mulla on ihan ekana kysymyksenä, kuka on Janne Puumala? <coughs> Eikö se ole hel helpolla <coughs> lähteä alkuun? <Ma>. Mä oon. <coughs> Vaasan vierestä, vähästä kyröstä. maalla asunut, laasunut ikeni, 33-vuotias. Ihan perustöiskäyvä kaveri. Sä oot äh, töissä. <laughs> Joo, tuossa laivan moottoreita ja voimalan moottoreita ajelen. Saat äh, vielä jossain niissä hommissa Joo. Mitä, mitä sellaisten koeajo, tuollaisten isojen moottorikoeajot pitää si sisällään? No, se itse ajaminen pääsääntöisesti softan seurailu, että siellä on aika paljon tällaista niin kuin, seurataan trendausta, eli nähdään mitä siellä moottorissa tapahtuu milloinkin. Siellä on hirveästi antureita joka puolella. Ja. On, no siitä softasta saa kolme eri parametriä <coughs> irti, että okei okay, okei. Okay siellä on sitten joku insinöörit, jotka katsoo sitten niitä enemmän, mutta te katsotte joku pääpiirteitä, että se toimii se moottori. Joo, että ne tekee sen pohjan sinne. Ja me sitten vaan ajellaan ja jos joku vaikka moottorikierrokset heittelee, niin säädellään sitten sen mukaan. Okei, okay, okei. Okay. saat oot, niitä, sä oot ollut koko työelämä. Joo, 14 vuotta ammattikoulun jälkeen kesätöihin ja intti ja heti vakkariksi. <laughs> ja, ja siellä, siellä, ollaan niin kauan kuin saa olla. Se on hyvä työpaikka. Se on hyvä. Osa kitisee palkasta, mutta mä en jaksa valittaa. <laughs> <laughs> Mitäs nämä polttoaineen hinnat nyt kun saa ajella? Tuosta on kuitenkin joku 25 saa olla työmatkaa. 3-3 on suunta. Joo. Että nyt mä en tiedä, kun ennen oli halvempaa, ennen kuin ei lomalle. <laughs> Sota alkoi vasta tota sun loman alkamisen jälkeen. Joo, mutta eiköhän se vielä kannata kuitenkin. Niin, kyllä, joo, joo, vielä ei ole niin, että ei kannata lähteä töihin. Jotkuthan jo niinkin sanoo, että joo. kannattaa jäädä kotia, varsinkin pienemmällä palkalla. Joo, se pitää vain ottaa jostain muualta pois sitten se raha. Kyllä, kyllä. Tupakkaa voi polttaa aina 300 kuukaudessa, mutta nafta on kallista. Se on juuri, juuri tämä priorisointi. Hei, mistä lähtee sun innostus autoihin ja moottoreihin? Kuinka, kuinka nuoresta pitää? Mä on ollut varmaan joku, no aina meillä on ollut kyllä kotona autoja. Että ensi isän kautta ja sitten mun vanhemmat veljet on niitä ropailu pihasia. Tämä, joka on ollut Han, Haanpää Henrin autoa rakentaa Saaren Hannu, niin sen kanssa me niin rupesin vanhoja eskortteja ja jokkisautoja ja tämmöisiä. En nyt tekemään, mutta olin siellä mukana aika paljon. Koska sulla on eka auto tullut? Mulle. Niin, tai millä sä... Niin, no oma auto, joo. Varmaan joku yhdeksän vuotia, ehkä. Maalla, mikä auto? Sierra. Sie eli takavetoinen Sierra. Kyllä. Eihän niissä etuveto mitään järkeä ole. Niin. Siihen laitettiin sitten vaan 12 tuuman renkaat. vanhasta Escortista taakse, et jaksaa mennä Sellaiset mahtuu sille jarruihin menemään. Menee siis. justiin taakse. Heteen <coughs> joo, joo, takana sen verran pienet, pienet jarrut. Mitä tota, mitäs projekteja sulla on nuorempana ollut? sa autohifiähän harrastelit aika paljon, tai enimmäkseen. Joo, silloin kun kortin, no aina se passottelukin oli silloin enempi kuvioissa, mutta mitähän, no veli ensin meinas ruvetaan ajaan tota mutta sitten vähän jämähti ja no sitten niitä jokkisautoja väsäiltiin ja sitten sai ajokortin, niin sitten alkoi se passottelu. Nyt ei ole. Onko golfissa bassoja? Ei ole, eikä tuu. <laughs> onko niin, että juuri tähän golfiin ei tule, vai onko se, se aika mennyt ohi? No en mä tiedä. Kyllä se joku lauluauto olisi kiva, niin mutta se pitää olla semmoinen, että sinne mahtuu muita kuin minä ja muija. Niin, niin joo. Kyllä. Te, mutta teillä taitaa olla niin, että perheen parempi puolisko tykkää bassosta vieläkin. Et on, onko, onko vielä Volvossa On On. Ja se jättää lastenvaunut vaikka kotiin, vaan saa bassotella. <laughs> Eli mieluummin kantaa muksua ja saa bassotella, kun ei bassottele ja työtäisi rattaissa. Niin. Siinä että... on pakko sanoa, että siinä on omistautumista subwoofereille. Hän on sanonut olevansa ikinuori. No mä juon kyllä ikinuori. <laughs> kyllä, kyllä ei, ei voisi uskoa, että on, on jo yli 30. Piti miettiä, että oli joo, kyllä oli synttärit joku aikaisemmin. Joo. Kyllä, kyllä. Öö, kisasiksi aikoinaan ihan niissä Max Boomia? Joo, ensin mä kävin Jyväs Cruisingissa taisi olla ihan eka mittauskerta. Mulla oli Camry ja pari pioneeria siellä. Lehtimäen Mika edes mennyt silloin houkutteli, että lähtee koittaa sinne. Siitä se sitten lähti ja mikähän se on. Mä joskus jotakin titteleitäkin oikein voittanut sieltä siitä on kyllä aika. <laughs> Puhutaan jostain 2000-luvun alkupuolen 3-4 ehkä. No myöhemmin, olisikohan 2008 Ei, oli, tai jotain joo. joo, kyllä, kyllä. Jyväs Cruising ei ole ehkä ollut 2010-luvullakaan. Ne oli, ne oli isoja tapahtumia aika No, niin silloin, joo. Tai no, yksiä isoimpia. Joo, kyllä, kyllä. Silloin kun niin sanotusti tätä, elettiin tätä äh, äh, niinku Tuningin kulta -aikaa. Niin, kulta aikaa vielä sitä, sitä, kun paljon oli, oli rakennettu lasikuidulla ja erikoispuskureilla ja kaikkea, just Suomisen Harrin passattia ja hmm. varmasti muistat auto. Harrihan on ostanut sen takaisin. Oh Saksasta, joo, joo tällainen <laughs> pieni, pieni knoppitieto, että äh, se on ostettu takaisin ja jossain välissä tulee Suomeen se Harri halusi sen nostaa, ostaa, niin se, se, osti sen sitten, kun se tuli myyntiin kadutti, kun aikoinaan piti myydä. Niin. No. Se oli niitä kulta-aikoja varmasti silloin sanotaan, että ennen 2010 10, niin, niin ja... Niitä. Mitä? Niin. niitä aikoja sun? Kyllä, kyllä. Hei, äh, koska sä oot ekoja kertoja sitten käynyt riftinkiä kattelemassa? se oli Haanpää Henkan debyyttikisa Botnia ringillä. Sitä lähettiin, kaikki lähti Vaasasta katsoa. <hys> kyllä, kyllä, Niin kuin ketä nyt ammattikoulussa oli ja tiesi Henkan. Niin. Silloin on no, lähetty ekan kerran kattelemaan. Vuosi on ehkä, jos oikein kaivaa, niin olisiko jotain kuusi? Tai seitsemän. Kuusi tai seitsemän, joo, kyllä. Henkka jo Henkka jo vakio, melkein vakio Nissan S14 silloin. Joo. Botnialle. Ja niistähän löytyy videoitakin tällä hetkellä, tuolta niin youtube tuolta YouTubesta. Siellä oli kovia kavereita silloin ajamassa striittiluokassa. Oli Halosen Kalle ja Törmäsen Petteriä. Ja... Oliko peräti Aaspuu? Voi olla joo, Ospua jo sitten taas varmaan pro-luokassa, tai mitä luokkia ne nyt silloin 2006 olikaan, mutta, <laughs> mutta oli, tota, oli, joo, silloinhan oli, oli Oospu ajamassa, ja Viitalan Mikko aina kertoo tarinaa, kun hän on ajanut Ospuuta vastaan. Sitten Mikko, Mikko jäi tuonne Sastamalan nurkille, ja Ospu lahti New Yorkiin. No, joo, siinä on vähän eri. <laughs> si, siinä on vähän eri, Eri hommat, mutta joo, joo silloin aikoina kävi, kävi kovia, Samuel Hubinette kävi ja, ja, ja norjalaisia ja ruotsalaisia kävi silloin varmasti sitä, sanotaan, että 6-7-8 vuosina joo. kävi kutsuttuina täällä ja, ja, ja ihan, olihan se aika huikean näköistä, kun joskus <laughs> Botniaringilla oli kattos, kun kaikki Suomipojat pojat tuli siihen, jos ajetaan näin niin kuin oikein päin, niin mm. kaikki suomipojat tuli siihen pikku käsijarrun nyppäsyllä ja sitten hirveä pommi ja luisu ja joku hubinette tai vastaavat tuli sieltä pikku vastaheiton vastaheiton vastaheitolla, <laughs> niin kyllä sitä katsottiin silloin, että et mitä, että voinko noinkin ajaa. Joo, silloin eikös tuli vaan mieleen, että eikö Valtosen Matsdäki ollut silloin vielä driftikeyt? Joo, kyllä, kyllä, oli. Oli silloin, sehän rakennetti, se oli se kullan värinen se eka, no. eka versio. Hän teki sen, niin kuin, se oli ehkä joku gt magazzine yhteistyö, että mm. sitä hän esiteltiin. Siinä vaan meni vähän vituiksi se, että sitä rakennettiin Driftingin ja taimätäkkiin <laughs> molempiin, la, molempiin lajeihin. Ja mitä nyt yhtään tässä on seuraillut, niin, niin, niin ihan, ihan samat alustasäädöt ei toimi molemmissa lajeissa. <lacht> <lacht> et, et, mut, mut. Valtonen lähti sitten ajamaan taimätäkkiä. Mutta se oli sitä niin sanottua driftingin ekaa tulemista varmasti, kun oli Falkenin tiimiä ja, joo. ja, ja... ajohan Knössikin Supralla aikoinaan. Ah, joo. Mutta oli niin helvetin kallis auto siihen aikaan. Tai on vieläkin, mut. Niin, niin, Mietipä nyt itse asiassa, että et mihkä hintaa silloin sai sellaisen auto. Toki siinä oli kallit maalaukset ja kromivanteet ja kaikki. Mm. Mutta nyt se tuli MK4, se supra tuli hinnassa alaspäin, mutta nythän se on taas ylöspäin. Että, yeah. et, et, en tiedä, Va varmaan on siitä niin kauan, että silloin se oli tosi kallis auto. Sitten se varmaan siitä parin kolmen vuoden päästä taas tipahti niiden hinnat. Niin. Ja nyt ei taas alle 20 saa mitään projektia edes, jos se on turbo, turbovehje. Niin, niin. Hei, sä oot itsekin ajanut kilpaa. riftingiä, Yhden kilpailun. Koitin yhden kisan. <laughs> se ja, oli... ja, se sin sin. <laughs> kyllä, kyllä. Mitä tota... se oli 2018 mun autolla. Joo. Silloin ajettiin open luokka ehkä. Street oli open sellainen. oli ja siihen sai osallistua pro autollakin, mutta rengasrajoitus oli. Rengasrajoitus 225. Joo. Kiihdytysmatka oli vähän lyhyempi, vai oli, vai oli se? Aina. Oli se lyhyempi, joo, juu, kyllä, kyllä, siis siltä kiihdytysmatkaltahan niin Semisliksillä, tai ajoinko mä vielä, no taisi ajaa niitä ihan ekoja kertoja joo silloin 18 vuonna Semillä, niillä, no. niillä, niillä, Radiaale. joo, gt radiaali joo, kyllä, kyllä. Niillä ekoja kertoja, niin ei se olisi kyllä niillä kiihtynyt siltä, siltä matkalta, kun ku, tuota, sä ajoit. Sä voitit lajittelut. Joo, mitähän mä siitä sai 86? Joo, joku ko kovat pisteet oli, joo. Mutta se oli ihan täys vahinko. <laughs> no, se, se osu hyvin, se osuu hyvin. Ja tuota, sitten ka kaavio, tai silloin niinku yksittäisvedot. Joo kaavi on sitten lähettiin, niin lainapissa rupesi ripottelemaan tuulilasiin vettä. Ja... No ei se sama. Mä ajattelin, että ei se vielä kastunut niin paljon, että voi vetää samalla lailla kuin ennenkin. <laughs> Olihan se kastunut. Kyllä, kyllä. Se on. se on. kun siihen vähänkin tulee sitä, ja Botnia-ringi sit varsinkin, ne ajolinjathan, se on sitten kumia aika paljon, mm -hmm. koska siinä oli lauantaina ajettu pro-luokka, tai pro-luokkia, niin, niin, siihen kun vähänkin vettä siihen kumille, niin kyllähän se liukas on. Joo, ei, ei autokrippi, ei pidä siinä. Kyllä. <laughs> ei, sä tulit neljänneksi. No loppu jo lopuksi sitten viimeiseksi. Niin, niin mä, mä, en ollut kertomassa, että montako, oli. Neljä osallistujaa, joo, joo, Ja neljänneksi, mutta se meni, se on, meni hyvin ja rikoit puskuri. Oliko niin. niin, että sait ihan itse sen kyllä korjatakin sitten? Taisin mä sen ommella, niin silloin, silloin oli aika rajut ne klipit, että se, se haukka siitä kyllä palase. Joo, ja sen jälkeenhän tehtiin itse asiassa siihen, tehti se alarauta, niin sen jälkeenhän on kestänyt ihan hyvin. Joo, silloin ei ollut kuin ylärimo vaan. Se, se pääsi kyllä vääntymään niin hienosti ja lähtee, <coughs> lähtee koko palanen siitä pois. Öö, mitä, tota, tota, mistäs meidän ura alkoi? Tai yhteistyö niin sanotusti. Kerro sä. No se on sieltä <coughs> bassotteluajoilta. Tiesin mä nyt Villen Mä en, ennemminkin jo niin kuin silleen, jotenkin. Sitten mä rupesin soittelemaan niitä hifi-kisatouhuja ja Villellä alkoi tää guatro -aika silloin. Se oli hommannut sinne vähän kaiutin. Tai... Joo, mulla oli sellainen A4-farkku, 97-vuosimalli. A4, 97, 1.8 Turbo Joo, sellainen. Sellaisen vähän Bostonin passoon. Siinä te... ei ollut kyllä mitään järkeä siinä Bostonissa. Perkeleen kallispassoja. <laughs> Sellainen ovaalimuotoinen, ei se, joo. Ei se oikein toiminut niin kuin halusin. Ei, ei, se oli kai, voi, voi, Ja sitten mä olin laittanut ne kaiuttimet sinne takaluukkuun. Joo, siihen takaluukun paneeliin. Siihen muoviin suoraan vaan Suo juu, juu, <coughs> niin kuin... Ilman vaimennuksia. <laughs> <laughs> Il ilman mitään, mitään kauluksia eikä mitään, niin siellä oli joku neljätuumaiset dynamiksit ehkä joo. Ja sitten ne oli tuolla Potnia ringillä luukku auki ja kaatosade ihan märkänä kaikki vehkeet. <laughs> Barbie bar vaan soi kuitenkin. Kyllä, kyllä. Silloin mä taisin sulle soittaa, että tuun vähän säätämään ja Euromarketin pihassa sitten säädeltiin, muista Siinä oikein. säädeltiin, mutta en mä tiedä. Saatiinko niitä säädettyä ikinä hyväksi? Mutta. Niin, no ei varmaan. Se oli kyllä sellainen sekametelisoppa se. Kaik, kaikki <laughs> hifit, että oli, jokaisessa ovessa oli vähän eriä. Ja oli Rainbowta ja Dynamicsia. Ja... Joo, se oli kyllä, mikäköhän siinäkin oli. Hirveän kalli ne Rainbow erillissarjat, kun aina vaasa hifissä Matsi sanoi, että se on tällainen ja sitten, no mitä saa satasella lisää. Sä, sä tiedät, kun se tulee, että no jos mä mm. vielä vähän ja mä vielä vähän, niin, niin Siit, sit sinne osti kaikenlaista. On... Silloin meni hermokin siinä basso kun aina piti laittaa parisataa euroa paremma tai niin kalliimpi basso, että pärjäs tai jotain tämmöistä. Ei siinä ollut niin kuin mitään loppua siinä touhus. Joo, ei, ei. Se on, se on tämä drifting on siitä hyvä, että tässä ei voi käydä niin. <coughs> <coughs> tässä, ei, täs ei, koskaan käy niin. Meillä on monta yhteistä projektia. Tuossa kun papereista katon, niin, niin, niin Audi, Audi, tota, Audi, sä vähän säädit. Sitten me käytiin sillä Helsingissä. Käytiin. Enkä enää ikinä käy 18 t Audilla Helsingissä. Tai ainakaan sellaisella penkillä. Niin, jos sinne jonkun valvon sohvan saa, niin sitten voi lähteä. Tuli sellainen viikon sairasloma selästä sen reissun jälkeen. Siinä oli vähän sellaiset sporttiset penkit ja, ja, ja säkin oot aika harteikas ja leveä kaveri, niin se, se ei ihan, siihen ei saanut sellaista hyvää ajoasentoa. Ei, kyllä he ajaisi tuntui ihan okolta, mutta se oli sitten vaan paino johonkin väärään paikkaan. Selkä jumi. <tiedot> ja, ja toisia, ketä sä et lähdä kuskiksi, niin mun rakasta elo ja pikkumikki. No se oli jo vähän väri, värikäs reissu kyllä. <tiedot> Joo, se oli kun oltiin, oltiin tesomaan paikallisessa bubissa. Mikäköhän, se oli ehkä, että lähdettiin perjantaina reissuun ja Me sitten Tampereelle. yöllä joo, hyöllä lähettiin ja tesomaan paikalliseen ja eno syötti jollekin naiselle kissanruokaa. Ja se, oliko niin, että pikkumikilla oli persen lasissa tai, tai ulkona botarilla. Kyllä, ja... kyllä, se oli sun, sun eno. Terveiset Siin vaan Jyrille. Ohittelin autoja ja Jyri oli persen lasista ulkona. Ai että. Pitäisi tollasia reissuja oikein pitää. Ei ole monen vuoteen ollutkaan tällaisia oikein ei, ei ole. nyt voi saada taas kuskinkin, jos tonde on niin joo, <laughs> innokas, joo, niin. joo, Joo, pitää saada joku oikein nuori ja innokas siihen hommaan. Öö, sen, sen, jälkeen, mä rakentelin sitä markkakkosta. Siihen se tulit vähän jeesailen kanssa hifien kanssa jossain välissä. Ja just oli joku muista, muisto itse asiassa, kun sä tummensit etuvalot siitä. Siinä oli ajo, ajo, ajovalot, oli sitten ihan timanttisia, kun sisältä, oli, <coughs> si, sisältä, meikäläinen oli omassa keittiössä tummentanut kaikki kromit helvettiin mustaksi ja sitten sit kun se ei näyttänyt hyvältä, niin sitten vedettiin vielä musta kalvo biltemasta. Siinähän kävi niin, että Ville veti heijastin pinnat maalilla matta No niillähän ei nähnyt sitten syksyllä miten tai keväällä, koska se nyt olikaan. niin se veti sinne alumiiniteippiä niin sinne umpia. Ai niin, joo, joo, tä, joo tätä, tätä mä en muistanutkaan. Sitten ne oli kai, niin hirveän näköiset, että se piti vetää se tummennuskalvo siihen <laughs> Niin, että, et elää ei tarvitse kenenkään kysyä, että minkä takia mä en tee. Koska silloinhan, niin kuin sä tiedät, silloinhan mä väkertelin itse paljon. Ja sitten oli justiin tällaisia. Joo. O Ovien <laughs> lasikuitupaneelit, että jos jäi vähän rakoon, niin laitettiin vähän paksumpaa köyttä. O, eikö se ollut hyvä? Eikö se ollut hyvä? Mä hain fantoista sitä sinistä ja siitä tuli oikein hieno, hie Hei... hieno rakennelma. Kyllä. Si siitä pitäisi oikein kaivaa kuvat. Malli että... Molli on voinut vähän manata niitä ovipahveja. Niin no joo, joo <coughs> mä käytin, käytin itse sitä köysikikkaa Audissa ja Markissa. Joo. Molemmissa mä oon käyttänyt sitä samaa. Samaa kikkaa, jos nyt pitää miettiä, niin Audissa se oli ehkä hienompi, mutta joo, sen jälkeen ehkä, ehkä sen markkiprojekti, se oli jotain sitä aikaa, kun, kun, kun tota, moni kaveripiirissä rakenteli niitä, ja sitten piti itsekin, jumalauta, piti kaikki sisustat ja kaikki tehdä. Ja. Joo, silloin oli paikkalat ja kaikki jo tällaiset. Kyllä, kyllä. Niemisen temppa ja Paikkala ja Samsa ja HP ja kaikkea näitä ristinumme, melkeinpä ristinummen kasvatteja oli. No. Oli niin, niin piti, piti, tehdä. Silloin mä kyllä kuiduttelin itse takaluuku vähän tota, varapyöräkoteloa ja niitä ovipahveja ja, oli ne, ja. no sitä vaimennusta mä voisin tehdä vielä nykypäivänäkin, kun se jää piiloon, mutta kyllä mä jätän noin kuituhommat jollekin muulle. Ne oli kyllä sellaisia. Markkia sitten, tota, no pompataan vähän Markissa eteenpäin. Sittenhän, sittenhän, sillä vähän käytiin sutimassakin. Te Ismonkaan rakensitte se, sen yh yhdessä viikossa sutimiskäyttö. Joo, Henkalta vähän tota, alkaakseli tai kääntövartta erilaista. Ja Henkka sitä kertoi, että mitä sinne ohjaukseen näitä prikkoja, raidetankoja sisäpäihin. Ja. Hitsi perä ja nyt oli käsijarru ja sitten vaan radalla. Ja Joo se, ja ei se hirveästi kyllä kääntynyt. No ei, kyllä se vastaan tuli siellä radalla se kääntyvyys. Se oli vähän semmoinen, että se ei kak kakkosella erittänyt välitykset ja kolmonen oli taas liian pitkä. Että sen sai kyllä meneen kolmosella, mutta ei saanut nostaa mon montaakin. Paljon meillä oli pyörää mukana? Joku 30 rengasta. Sitä, sitä pyörää oli enemmän kuin nykypäivänä. Niin on, oli. On niinku, <h Broadway> koskaan on ollut. Sitten no johonkin juhannuksen ollaan voitu lähteä joku 30 pyörän kanssa, mutta aina on tuotu 20 kotia. Niin. Mutta tuolta misto? tuotiin 28 tyyli kotia. Joo ja nekin vähät, mitä meni, niin meni sen takia, että lähti pinta, kun se, eihän se sulannut sinne alle. <have> Insaturbojen runko vaan lämpeni ja sitten lähti pinnat. Joo. sitä, sitä käytiin ajamassa. Silloin saajoit sitä ja Ismo ja minä ja Saarela Anssi, joka on nykyään Heinosella mekaanikkona, niin joo. Saarela navigoi kotia sit sieltä. Sen mä muistan, että tultiin en... kyllä jotain ihan pikkuteitä pitkin. Kun... Tulinkohan samalla kyytin? Kyllä me oltiin, katso... joo, oltiin me silloin ton, ton, ton Ismo, Ismo Ei niin, Sillä oltiin liikenteessä, mutta Sittenhän se Final Burnout-perinteinen ja se oli moottori siinä. Joo, no, se oli siinä. Se, se, oli, se oli sanotaan näin, että markkinatarina siinä. Sittenhän sitä alettiin miettimään, että jos siitä rakentais rakentaisi drifterin, mutta se haudattiin sitten keväällä 2016. Mutta ei mennä siihen vielä. <hah> ei me, siihen vuoteen. Ei, ei, me, ei mennä siihen. Mennä, mennään ekana tuohon tota BB. 2015, tai niin, 2015 se tuli joskus talvella. Ja se tullut 14 jo, jo syksyllä. Talvi se taisi olla 15. 15 vuosi kesä sillä ajettiin, niin siinä sä olit jeesailemassa mua. Se ei ollut niin iso projekti. Ei. Siis eihän sille korille tehty käytännössä oikein mitään. Ei, ei. Hietaniemme Ville vaihtoi siihen jo silloin aikoinaan puskuriin, ja, ja, ja mulla oli se, muistaako se, Jenkkipuskurilla tuli ne Joo. tuplasumarit ja Tupla kromit. ja kaikki. Ja sä siinä. Se oli, se oli, aika moista, moista vääntöä. Sulla oli selkä silloin paskana. Joo, mulla oli välilevy pihalla. Mä odotin leikkausta silloin, kun sitä tehtiin. <hä> Joo, ja mulla, mulla oli sitten sairasloma. Mulla oli reisilihaksi. Loppujen lopuksi sitten todettiin, että reisilihakse tulehdus, mitä epäiltiin, että se on polvi. Niin mä olin kuukauden itsekin sairaslomalla. Ja kyllä ky ky sanotaan näin, että ei, ei me niinku huviksi ei oltu sairaslomalla, vaan kyllä me aika paskana oltiin, kun mä en pystynyt olemaan samassa asennossa kauan, jos polvi oli koukussa minuutin, niin siitä meni viisi minuuttia, että mä sain sen vetreiksi ja sä aina välillä makoilit siellä vanhan myllykirppikse lattialla ja huilailit. Betonilattialla, joo. Silloin joutui nukkua muutenkin niin kuin kotona niin leikkuulaudan päälle. Sai yleensäkään nukuttu. Joo, joo. Nyt ei ollut selänkaan se mitään. Kävikö se leikkauksessa sitten? Se leikattiin silloin 15 vai 16. Taisi olla 15. Joo. Oli, oli joo, se, se oli varmaan, joo, se kato, se oli mun mielestä niin, että sunhan piti lähteä sitten autosaloon, kun oli eka näyttely sillä autolla. Joo. No olisiko se ollut, että sä siinä heti sitten keväällä sä menit sitten leikkuu pöydälle? Olisiko joku tällainen ollut? Joku, joo. Voi, vois hyvinkin olla. Joo, ei, ne kivut jäi sinne pöydälle, ettei ole ollut mitään sen jälkeen. Kyllä, kyllä. Kauanko se niistä kärsit silloin? No, vuoden verran mä vedin pilleriä. Sitten tuli oikea sairaanhoitaja ja sanoi, että ehkä siellä jotain vikaakin on, kun sä oot nyt vuoden syönyt näitä lääkkeitä. Joo, joo. Ei ole perinteinen, että vedän vaan lisää puranaa vaan. Joo, kun ei sitä suostuttu kuvaamaan eikä miten. Niin joo, joo. Mä kyllä. vaan sanoin, että mä maksan sen ihan itse sen kuvauksen, että <laughs> vaan nyt se lähete vai. Joo. Kuvauksesta viikkoja leikattu. Noni, noni se on hyvä, että sen on saanut sitten kasa, ka, tai kasaa, mutta korjattua siellä. No on se mennyt kasa, joo. <tos> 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 on mennyt. Joo, BB -hän oli hyvä, siitä hyviä tarinoita, niin mehän vähän madallettiin sitä. Vähän, vähän ja väkisi. Piti saada 16 -set oikein tonttiin, niin sitten mä ihmettelin, kun Lähi reissu, reissun päälle, kun se vähän pompotti se perä, niin se oli jossain pohjalyöntikummien varassa, se oli silloin. Joo, kun sitä ei ensin saatu riittävän alas, niillä mikkäs? Ne oli joku Syks. syksit, joo. joo koiloverit ja piti heittää niistä ne yläpäin pois ja panna vakiut, että saa iskariin lisää <littuun> liikkumavaraa. <littuun> Sittenhän se oli. se oli matala sitten. Se oli aika matala, joo. Silloin motarillahan se otti kiinni pohja jopa. Joo. Ja, ja, kun mä ajelin sillä Turkuun sitten, niin, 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 aina kun lähti ohittamaan jotain autoa, niin keskikaistalla löi kipinää vaan, kun otti apurunko maahan. Että oli se matala, mutta taisi samalta reissulta soittaa silloin J.H. Soundin Markolle, että nyt ne 17 -set, että ei näillä 16 sillä voi ajaa, että, että se olisi pitänyt jättää sit sellainen wheelcap niillä 16 sillä, niin mä, että no laitetaan 17 -set ne tulisi parin viikon päästä. Niin se oli ihan, ja nythän se on oikein hyvä ajakku kun äiti ajaa sillä vieläkin. Niin, <tuh> ei malta luopua enää. Ei, ei se on. Jos joku haluaa ostaa valmiiksi tuunatun Toyota BB-vuosimalli 2002, jossa on hifiä ladattu sitten kanssa jonkun verran sinne, niin saa laittaa viestiä. Äiti, on, äiti olisi se jo pari kertaa myynyt, mutta mä oon kieltänyt sitä myymästä pilkkahintaan. Niin. Että, et, et, et ei se, kyllä sille ostajia on aina ollut, mutta sen arvo on enemmänkin käyttöarvohan se on. Niin no. Siitä... No, harrastajat voi maksaa tietenkin, mutta... Niin. Jotka ymmärtää Kyllä. Jonkun, esimerkiksi hifien arvoon, kun taas joku jamppa, niin voi sanoa, että ei niin maksa niistä kaiuttimista miten Niin, ja onhan sitä yritetty silloin ostaa, mutta kun tyyli kysymykset oli, että miten tämän saa katsastettu ja saa, hommaisinko mä takaluukku muovit ja kaikki, niin mä sanoin, että nyt on parempi, että ei myy, koska sä tiedät, että jos sen olisi sellaiselle hepulle myynyt, niin siitä olisi saanut elävä aika se riesan. Kyllä. Aina olisi soiteltu. Ja nythän se on ihan rehellisesti he katsastettu. Niin, kun tuli niitä lakimuutoksia. Joo, siinä oli tällaista ongelmaa, kun OPD2 ei ollut tota, tai ei saanut luettua OPD2 ja sitten trafi, silloinen trafi määräsi, että siitä pitää pystyä lukemaan. Joo, ja se ei vaan tain, ollut mahdollista. Oliko se joku kierrosluku, minkä ne halusi <sit> <ja>, <sit> mutta sitä ei tullut sinne pistokki. Joo, siellä oli, se, siellä oli OPD2 pistoke, mutta sieltähän tyyli pystyi katsoa joku apsit ja jotain, joo. jotain niin kuin ihan, ihan pientä. Ja. Sitten siihen tuli se muutos ja nyt se on ihan rehellisesti katsastettu itse asiassa, että nyt se, nyt voisi hyvillä mielin myydäkin jollekin. On kai siinä vieläkin etukumit liian venyt ja toinen etuvalo vähän osoittaa, minne sattuu, kun se, se korjattu yhden kolarin jälkeen. Äiti on kolaroinut sitä omalla puntollansa. Ja... Älkää sittenkään ostako, me korjataan se ehkä, ehkä viedä, se appiukolle vähän kori, kori siitähän se, no BBstä sitten, sittenhän mentiin, mentiin eteenpäin, 2015 oli BB ja sama, samaan aikaan silloin 2015 syksyllä oli se Mark Kakkonen ja sillä ajettiin ja sittenhän me, me höpöteltiin, että jos sillä ajaisi Pro striittiä ja, ja, mutta sitten siitä oli se moottori, oli vähän niin kuin kaput, kun Linna Joni sen avasi ja, ja tota, sittenhän siinä Sittenhän siinä Krisse myi autoansa ja, ja, ja Turusta myi, myi sitä Soareria ja, ja joku muukin myi autoja. Mähän tarjoilin niistä ihan pilkkahintoja, mutta ei yksikään ei jäänyt silloin käteen, käteen tota, sitä yhtä Skylinea, Skylinea huudattiin Ja. No sittenhän, sittenhän ostettiin mönkiä tai mä ostin mönkiä ja sitten me ajeltiin sillä vähän. Se oli eka kerta, kun se oli sulluana, niin mä ajattelin käydä vähän ajelemassa, niin mä hajoin jokin kallioon itteni sillä, kun se lähti vähän, vähän mettätiellä kirjoittamaan ja osui sit se, siihen ja no siinähän mulle ei sattunut pahasti, että se oli vaan sellainen, että pitää hommata vähän enemmän turvavarusteita ja se oli ihan kiva lelu ja säkin kokeilit sitä sitten. Koitin, tai kävin sen kerran sen jääradalla ja toista kertaa ei tarvinnut käydä. <coughs> Mitäs siinä sattui? No siinä oli piikki renkaa tällä ja sitten no kaasu jotenkin mutkaa ja otin vähän turhaa sisältä, niin jäi se sitä penkasta se sisempi eturenkas siitä. <coughs> se lähti kiipeä sinne penkan päälle ja no minä pois kyydistä ja mönki ja mun ylitte sinne, lenti sinne jäälle. Ja... Mä vaan ajattelin, että joo no mönkiä tuli alas eikä tullut mun niskaan ja... Sitten vaan ohimos rupesi tuntua sellaista jyskytystä, mutta oli kypärä päässä, sitä ennen ei ollut. Niin, mä... sä, sä aina, me oltiin ajas Riikkulan jäällä, niin mä oli aina kypärä päässä ja sä painelit menee karvallakki päässä ja tumpu käsissä. Ja <tuh> sä, sä, mä en ollut silloin, kun sä kippasit sen, niin mä sanoin, että käytä nyt sitä kypärää sitten, ettei satu jotain. Joo, no mä käytin sitä kypärää sitten, onneksi. Sanotaan näin, joo. Ja kun mun pää oli ottanut siihen jäähän, niin mä olin kuullut joskus jostain ei ole kiskisoista, että ei niin kuin jos tulee tälli, niin kannattaa heti ottaa pois sitä kypärää, että jos aivot lähtee paisuun tai jotain Joo. tämmöistä. No mä menin kotiin ja sitten otin kotona vasta kypärän pois noin 10 minuutin päästä siitä. Niin mulla oli sehän pari senttiä korkea patti tuossa koko ohimon <laughs> alueella jonkun verran tuli tälliä ja sitten mä vaan soitin Villelle, että nyt kävi näin, että mä kippasin sun mönkiä ja sarvet on solmus, virtalukko, paskalla, kaasu ei toimi. Te joo, näin, sen mä periaatteessa myin sen justiin sen mönkiä. silloin mä kerroin sitten, että tulee Lissani perheeseen. joo, että mun piti sitten lähteä hakemaan vähän muutta virtalukkoa ja oikeusarvia. Ja... Se, se fiksailtiin sitten se mönkiä ja me todettiin, että... että kun niin joo, mä olin jo sitä ennen vielä siellä Kriikkulan lammella heittänyt silleesti, onko se Highsider oikealla nimellä, <tuh> eli lähti perä, perä, alta ja sitten se niias ja heitti mut ilmaa ja mähän sitten perseelle lensi maahan ja häntä murtu tai jotain. Ainakin otti tosi iso tälle, että mulla oli niinku 2-3 kuukautta sitten. Sitten häntä kipeä ja, <tuh> no. ja si, siinähän on, sitten mä sanoin mun kaverille, ko vanhalle koulukaveri Mikaelille, sanoin, että saunan lauteilla perjantaina sanoin sitten, että mulla on nyt 2-3 kolme kuukautta ollut kipeä, että eikö se häntä luo jo on niin kuin ehjä. <coughs> niin sanoin, että ei, kun sulla on se joku lihas siellä, mä en nyt muista, olisiko se joku issias lihas ollut, niin se on vain jumissa, että hän hieroo. Ja me oltiin käyty seinä yössä ja oltiin, oltiin Kalajärvellä mökillä, niin. Ja niin kaikki muut tytöt ja muut oli nukkumassa ja Mikaelin kanssa saunotti, niin Mikaeli sitten sanoi, että hän hieroi ja näin. Siitä saunalauteelta sitten kaksi alastonta miestä ja, ja, ja siihen olohuoneeseen mä sanoin, että mä menen tuohon soffalle sitten, niin sanoin, että ei se ole liian pehmeä, että menen tuohon keittiön pöydälle ja <coughs> sitten sellainen tiedetään se parvi mökki, niin Mä olin siinä ihan alasti siinä keittiön pöydällä perjantai-yönä ja Mikaeli hieroo mua sitten just tuolta niin kuin sanotaan häntäluun alueelta, niin siinä pari muijaa heräsi siihen äheltämiseen ja nauramiseen ja mitä vittua te teette. Ja itse asiassa sen jälkeen se, se helpotti kyllä, että siellä oli sitten joku varmaan häntäluu oli ottanut ekana iskuun ja sitten lihas oli mennyt ihan täyteen kramppiin. Ja Joo. Ja, ja, mutta me todettiin, että se oli kyllä liian vaarallinen laite. Joo, ei ollut meidän laitojen mönkiöinti, että saa nähdä. Joo, ei, ei tota. Niin meinasin sanoa, että ehkä sellainen off-road-mönkiö homma, mutta mä oon katsonut, että sielläkin kippaa pojat aika lailla. Mutta se sit... traktorimönki. Niin joo, sellaista ihan pientä. Se ihan, ihan, ei, ei mene niin syvälle mönkimään niillä. Joo, eikä nyt tällainen kirjahylly, kun menee 700 sen raptorin kyytiin, niin ilman ajokokemusta, niin se, se ei voi tietää hyltyä. Ei, ja sitten se, että jos, jos on vaan menohaluja, mutta ei ole järkeä, niin se on huono yhdistelmä. Se on. No siitähän on helppo sitten hypätä siihen nissa, kun oli menohaluja, mutta ei ollut järkeä kyllä mulla silloinkaan. Mites tota, mitenkäköhän sä eksyit sitten siihen, tai millä sanoilla mä oon saanut sut aikoinaan houkuteltu ihan tähän driftinkin hommaan? En mä oikein muista. Mutta oisko ollut tyyliin näin hakala Jouni, joka on ajanut Toritekissä joskus. Sillä oli hyvä sen marko vanha Nissan. Ja, ja Ville ilmoitti, että hän saisi paisettua sen Mönkiä sellaisen nissani, että jos hän rupeaa ajaa, niin onko se mukana. Jotenkin näin se meni. Näin se, näin se taisi helposti olla, että... Et lähdessä ruuvaamaan ja kyllä se oli se 16-vuosi, Se oli ihan timanttia. Se oli, siinä, siinä vähän opiskeltiin kaiken näköistä. <tosikin> kyllä sitä vielä nykypäivänäkin, kun katsoo noita heppuja tuolla, ketä aloittaa driftingiä, niin, niin kun ne säheltää ja tekee kaikki niin tulee mm. oikein lämmin mieli, tulee, että <tosikin> kyllä niin mekin, että tsemppiä sinne kaikille, <tosikin> ketä ketä tällä hetkellä mietitte, että kuinka vaikeaa voi olla driftingin aloittaminen, niin sen voisi tehdä myöskin helpommin kuin mitä me tehtiin. Joo. Se on tämmöiseen Nissanin lykätty vanha Pemarin maamoottori, ja kun sulla on se alahihnapyörä on siinä etuakselin kohdalla, niin se on aika syvällä siellä hytissäkin. Joo, se ei ollut, ja, ja aikatauluthan oli vielä silleesti kireet, että se tuli maaliskuun ekapäivä. Niin joo. Moottori oli rikki. Jouni oli jäädyttänyt sen lohko. sitten se oli yrittänyt hitsata sitä. Visiin. Joo, sitten se oli yrittänyt hitsata. Ja... No sittenhän me, me ajateltiin, että on no, vähän siihen uuden lohkoon. Ja sehän oli ihan heittämällä helppo homma. Mä hain oravaisesta yhdellä keisari, keisarilaatikolla sitten hain kokonaisen moottorin. Ja, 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 No eihän me tiedetty edes sit, mikä se moottori on mikä siellä oli. Niin, alun Meillä on... oli vain, että se on M30. M30 lohko ja M30, oliko P35 sen kampiakseli ja se oli on sekasikin, että se on niin kuin 3,2 jotenkin väsetty. Joo, joo, kyllä. Ja, ja no ei siinä sitten mitään. se, se haettiin ja si, si, joo, sit sä aloit kasaamaan sitä, mä olin jossain reissussa no, ei sullakaan hirveästi niinku tuollaisten moottoreiden kasamisesta hirveästi taustoja ole. Joo, en mä silloin itse ollut kasannut vielä niinku koko moottoria itse. Että siinä sitten vähän tihkaskin se mäntien asennus, <laughs> Siinä siinä jäätyneessä lohkossa oli ylikoon männät ja mä nyt ne kumminkin vakioporaukseen. Joo, sä, sä laitoit ne sinne ja totesit, että ei oikein pyöri. Puolikierrosta pyöri. Joo, ne sit... oli 89 poraus ja 8922 mennet että kyllä ne sai sinne, mutta se ei, se ei kyllä pyörin. No sittenhän mä käytin lohkon porauksessa ja se on varmaan historia kallin por kallein porauskin vielä. Ja... Joo, käytettiin paikallista. Kä käytettiin paikallista, ei olla sen jälkeen käytetty. En viitti haukkua kyseistä firmaa, koska ovat meidän asiakkaana tällä Joo. hetkellä. Tai no itse sen jälkeenhan yrityskauppoja on sattunut ja tapahtunut Joo, paljon. Siinä että... on... On omistajat muuttunut, mutta joo, se teetettiin sitten ja sittenhän si siihen autoon on varmaan tehty historian parhaat pohjatkin maalaukseen. Oli, Julli oli korjaamassa ja hiomassa ja Timppa oli ja... Joo, sitäkin Timppakin sanoi sen jälkeen, että kun hän olisi tiennyt, että minkälaiseen käyttöön se niin menee, niin ei olisi ikinä hieronut sitä niin. Mutta. <tuh> Joo, aloitin paljon aikoina BB-ssä jeesaamassa ja sitten mä kysyin, että vähän jeesaamaan ja tuli, tuli se ja hierotti pohjat siihen ja ei ole sen jälkeen kyllä niin hyviä pohjia tehty tai ainakaan noin paskoihin osiin, mitä oli, kun kaikki oli vähän rikkiä ja kaikki korjattiin. Niin kuin ei niitä silloin ostettu vissiin, ostettiinko mitään uutta? Ei, ei mitään uutta, ei se oli kato sitä aikaa, kun kaikessa säästettiin, mitä pystyttiin <höhö> vaan, että et, kaikki korjattiin ja laitettiin, laitettiin, ja se oli sitten autosalonissa, se oli näyttelyssä ilman sitä moottoria ja, ja, moottori saatiin sitten siihen kiinni loppujen lopuksi. Eikä kisa oli toukokuussa, joo. Taika Aika nopeasti se kyllä tehtiin. Toki eihän siinä nyt silleisesti meillä ollut rakentamista. Ei, se on ollut kuin periaatteessa moottorivaihto ja vähän siistimistä. Joo, kori, kori, kori väri ja teippiä, mutta, mutta oli se aika tota, se oli aika työlässä se moottori, kun se oli niin syvällä. Joo, siinä vitosen ja kutosen tulpat vaihdettiin hytin puolelta, huoltoluukku ja kolmosen, nelosen tulpa piti ottaa turpa pois edestä, että saa ne vaihdettua. Sitten siinä vähän mennä sulaa niitä tulpanjohtoja ja kaiken näköistä. Siinä oli, sitten meni laatikoita, meni se ja parit kappaleet, sieltä siirtäjät meni rikkiin. Ja... Joo, ketrakkeja meni. Ketrak... Niitä on vieläkin tuolla. Niin on joo, niitä, niitä on kylläkin. 260 kautta vitosia tai mitä ne on. Joo. jotain sellaisia. Jotakin parhaimpia ketrakkeja. Mm, mutta sittenhän niitä linnan, linnan kalevihei laittoi niitä sokkia sinne, niitä kovempia sokkia, sitten halko kestää. Eli sieltä meni se siirtäjätangon putkisokka meni kasaan ja tipahti. Joo, tässä oli sellainen läkki pel niin pellistä tehty semmoinen rulla vaan, että kun se aikansa hakkaa siellä, niin se menee kasaan ja tippuu pois Se, se meni, sitten siitä meni kansinahka meni, kun nyt tietenkin silloin opiskeltiin, niin silloin kun se kävi pyttyjen porauksessa, niin silloin tajuttu mitään, että pitäisi pinnat katsoa siitä. Ne ja taisi olla vielä käytetty kansinahkakin se MLS, mikä laitettiin. Joo, oli. oli ja... Pari spreille vaan. Joo. Senkaan kyllä taisteltiin. Sitten pantiin Atenan pahvi, niin joo, Rupes ja... rupesi piten. Joo, ja joo, sitten joo, siinä oli jotenkin niin, että mä jouduin sen käyttöön jossain karstulassa sen kannen vielä, että se se niinku hiottiin, että siitä lähti mahdollisimman vähän tavaraa. Silloin jo Juke kävi neuvomassa ja oli vesiongelmaa ja... Se, sen vesiongelmankaan kyllä tapeltiin ja sitten Juke tuli ja katsoi hetkeä ja sanoi, että tehkää näin ja näin. Ja sen jälkeen me ei saatu nimittäin ilmattua sitä kirveelläkään ikinä sitä autoa. Joo ei, siihen kyllä yritettiin kaikenlaista. Sitten tuli yksi mies ja katsoi vaan sitä systeemiä, sanoi kuinka tehdään ja se oli sen jälkeen kaataa vedet sisään. Ja Juke on käynyt ennenkin tuumaamassa, että ei tähän näin voi toimia kuin jotain jarruja teet, ei kuin kytkintä. Joo, kun Meillä sulla oli se yksi kytkin silloin sitten 14 niin Juke oli silloinkin pelipaikalla ja Juke on tehnyt mulle periäkin ja se on aina osunut oikeaan aikaan paikalle. Joo, se on tommonen salamyhkäinen Toyota-harrastaja. <laughs> Tietotaito on aika paljon sielläkin. Kyllä, kyllä. Se on, kun Juken pajalla käy hakes perän, niin se kertoo kaksi tuntia sen perän toimintaperiaatteista ja hammaskosketuksista. Ja mulla joo. menee vaan vasemmalta ja oikealta ohi koko ajan ne sen tarinat. <tos> <tos> joo, Villelle riittää vaan, se toimii. Joo, ei, ei, ei tarvi sen enempää. Ei. No, Juke, Juke on mahtava, mahtava mies. Silloin kierreltiin ja kaarreltiin kaikenlaista. Kauimmaisissa kisoissa sä et käynyt mukana ainakaan Kuopiossa. Motoparkis oli. Motoparkis käytiin, joo. Niin, siellähän loppui sitten laulu, laulu sunnuntajaamuna, kun kansinahka petti sitten. Joo. Se petti. Sitten Kuopiossa oli vähän, Kuopiossa oli lainamiehiä niin sanotusti. Oli, oli siellä varmaan kinnusen tomppaa ja tikkua ja kaikkea savolaisia. Ja. Sittenhän me oltiin Alastarolla, oltiin ajelemassa. Silloinhan saati se kasaan se auto. Te saitte sen Jouninkaan sitten sen motoparkin kisan jälkeen niin saitte torstai perjantai-välisenä yönä kolmelta sen käynti. Niin joo. Se, mä, no. ha, mä ajoin silloin vielä öisin rekkaan, niin tuli viesti, että nyt se on käynnissä. Ilta yhdeksältä oli vielä kone lattialla, paloin. Joo. Siitä niin. sitten pajotettiin ja kolme aikoihin startattiin. Joo, se oli, se oli kasassa ja no se oli, sit käytiin vähän ajamassa tuolla Kankaanpäin vauhdin festivaaleilla ja siellä oli vähän trikkeriongelma Joo, mä olin... Sulla mun... oli korvatulehdus. Ei, kun mä olin hammaslääkäri? Ei, kun hammas oli, joo. Niin, niin. Niin, Ville sitten soitti vaan. Mä olin menossa sitten perästä sinne kankaan päähän ja soitti vaan, että ei tota auto käyntiin, että mikähän vittu tässä nyt voi olla. <coughs> Sitä oli yritetty kattella siellä, sitten onneksi huomasi heti, että triggerianturi oli löystynyt. Hinkkas pyörä. Joo, ja sitten tota, sit se saatiin ajelin näytössä jo siellä vähän se ja sitten haettiin alastarolla, ajettiin kilpaikata sunnuntaina. Joo. Niin siirry, siirryttiin sitten sinne. Sieltä sieltähän on se legenda, kun aina kaikki sanoo, että Puumala on niin kova jätkä, että se vaihtaa laturi vaikka vesi, e, e, niin vesi altaasta niin sanotusti. Niin. Joo. Si, siinä totuus on vähän erilaisempi. <laughs> taisi olla joku sellainen, että Mä en nyt muista, miten ne vesiletkut edes meni siinä Nissanissa, mutta olettaisin, että on ollut edessä se vesiletku ja laturi ei ladannut ja laturi piti korjata. Ja mitään ämpäriä ei kukaan löytänyt tarpeeksi nopeasti. Niin, niin... To, joo, mä, mä, etin ämpäriä, mutta puumalla sitten tuomas, että kun ei löydy, niin painaa vedet sitten tulos. Niin, päästiin siihen pressuun päälle meni itse kyllä. siihen... <laughs> ei se sen kummempaa. Se kun ei aina jaksa odottaa. Niin, kyllä, kyllä. No se sitten tosiaan saatiin lataamaan, mutta sittenhän siitä meni vaihde. Vaihden laatikko meni paskaksi. No, laatikko jumi. Joo. Hinurilla suoraan kärrylle ja koti. Joo, ja Hinuri laittoi sen vielä tosiaan niin väärinpäin mulle kärrylle, ja, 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 mutta hän pysäytettiin sen takia vielä. Joo. vielä. Niin se oli vielä, niin joo. Se, minkä takia 2016 oli niin vaikea, niin silloinhan meni se porterinkin laatikko vielä silloin, niin, sillä motoparkin reissulla. Niin joo, niin sekin vielä. Maiju haki 20, sanotaan näin, että hyvät kuulijat, me ei käydä näitä vuosia läpi niin kuin tällä tasolla, mutta me halutaan kertoa, että kuinka vaikeaa on aloittaa driftingi. Tai ma mahdollisesti voi olla vaikeaa. Voi olla vaikeaa, että kun me kerrotaan tämä, että kuinka vaikeaa meillä oli, niin ehkä tästä saatte sitten voimaa, tai ette koskaan aloitakaan tätä lajia. Niin. <laughs> niin. mulla meni vielä porterista, meni laatikko, kun me tultiin motoparkista, niin Kuopion kohdilla jätettiin porteri Kuopioon, ja Maiju tuli sitten hakemaan meidät Volvolla. Pemarilla. Pemarilla oli 520 niin 20 automaatti. Joo, sillä tuli hakemaan meistus. siinä Siilinjärven kotipizzasta, jossa siinä odoteltiin, kun Maiju Tervajoelta tulemaan sen. No siihen on se kolme ja puoli kilometriä. Mutta se tuli ja. aika nopeita kyllä. No Maiju tuli kyllä aika. <laughs> <laughs> siellä, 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 tuli vauhdilla. Me jätettiin sitten tota JP Autotuningille auto ja loppujen lopuksi Hinuriveisen Kuopioon ja sitten tota Kiuru Juhishan vaihtoi siihen mulle laatiko, jonka voimapojat toimittiin ja, ja, ja siinä oli varmaan sellainen ehkä kolme viikkoa aikaa siihen Alastaroon sitten. Meillä oli kärryllä Pema, äh, Nissani, jossa oli kansinahka palanut ja sitten Porterilahos matkalle. Niin kyllä siinä vähän miettii, että mitä selvettiä seuraavaksi tehdään. No, mehän päätettiin sitten, että auto pitää saada vaasa, ettei millään muulla väliä. Me oltaisiin sieltä tultu varmaan jollain bussilla muuten, mutta kun kilpuri oli pakko saada, joo. saada Vaasaan, niin, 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 vedettiin. Ja kyllä se aika paljon hörppäsi sillä vatkalla se pevari. Tank, melkein tankillis. Eikä on muuten ihan paras vetoauto, vaikka vetokykyä oli enemmän kuin porteris papereiden Ky, mukaan. niin joo, joo, sillähän sai vetää enemmän kuin porterilla. Joo, sit se tuli ja sitten te korjasitte sen ja sit se porteri jäi vielä niin, että sen saa seuraavalla viikolla vasta. Sen niinku alastarokeissin jälkeen, niin sittenhän mulla oli oma kärry. Ahokka Juhanin sprinteri, se oli mahtava peli. Ai <coughs> että, se oli mahtava peli, kuule automaattia voimaa niin kuin pienessä kylässä, mutta siinä oli vähemmän vetokykyä kuin sitten taas jo porterissa. Joo, koukuntakin. Porterilla sai vetää 2200 ja sillä täyspitkällä matkailusprinterillä sai vetää 2000. No sitten poliisi pysäytti mut ja se oli ihan, ihan, jees, kun poliisi pysäytti, kun se oli väärinpäin siinä kärryllä, eli nokka oli taaksepäin, niin poliisi pysäytti heti alastarosta, kun mä lähdin työntämään. No se oli oikein sidottu ja ne naureskeli, että eihän silloin väliä mitenkä päin se on siinä, Toks onko painopiste ok. no se moottori on niin kaukana, se vedettiin sitten. Tosi tosi pitkälle niin kuin auton päin, mm. niin vetoauton päin. Ja, ja, no, sitten ne, sit piti alkaa kaivaa papereita. <laughs> mä sanoin, että ei ole, että kärryn papereita, että, että, et, mulla on laina vehkeet, että oma kärry on, tai Fajan firman kärry, ja auto on sitten muiden. No mä kaivoin sitten se auton paperit, niin mä annoin sen vaan sokkona sille sitten se, no, tässä on kärrypaperit sitten, mä katsoin, No ei toi on edes mun kärry, toi on ahokkaan kärryn paperit. Sitten mä otin sieltä sprinterin paperit, annoin ne poliisille ja se kysyi, onko tuossa 2000 kiloa? Mä että joo, joo, lasikuitua se on se koko kasa, että ihan varmana on alle 2000 kiloa. Ja ei poliisit, siinä vaan nauriskeli, että turvallista matkaa vaan. Ja oli siinä ehkä, kyllä se kärry on joku 600 kiloa, niin ei se nyt välttämättä yli 1400. Niin. 1400 kilpuri sitten painanut, mutta niin ahokas laina sprinteri ja päästiin, päästi sullua ja sitten työnnettiin auto sinne ja saloit laatikkoa pois seuraavana päivänä. Joo, mulla on sellainen kylmä halli, mikä on sora pohjalla, niin siinä vaan toinen kylki ylös ja laatikko pois ja toinen tilalle. Mä olin, san, mä olin sanonut, että odota mua, että mä tuun sitten iltapäivällä, töiden jälkeen, niin, niin mä tuun, niin työnnetään se sinne sulle talliin ja sitten mä no niin mä tuun täältä, ei tarvi se on jo irti ja tyli, tyli Linnan Kalervolle se laatikko ja fiksaukseen ja. se oli toinen laatikko siinä vuonna. Joo. Mehän muistellaan Heinosen kanssa, tai Heinosen jaksossa muisteltiin, että kuinka kuinka 250 euron vaihdelaatikko tuntui ihan perkeleen pahalta, että se meni rikki. Ne oli silloin naur... niin, <laughs> niin, ne, oli, ne oli silloin, ne on saman hintaisia vieläkin, mutta siihen kaikkeen budjettiin ja kaikkeen nähden, niin se oli, se oli todella paljon. Joo. Silloinhan tehtiin tosi paljon, paljon, tota, ö, siitä tuleekin se niin kuin Puumalan polveen vaste homma. Eli rahaa ei ollut silloin käytettävissä, 16, 17, 18, niin ei, oli varmasti niinku ihan ok käytettävissä, mutta haluttiin käyttää sitä niinku ajamiseen ja renkaisiin ja, ja, ja kaikkeen muuhun sitä rahaa. Niin. niin polveen vastenhan väännettiin kaikenlaista. Niin ja kun ne nyt pystyy tekemään suht toimivaksi silläkin lailla. Par, paras esimerkki varmaan, että pedalboxia ei ostettu. 2017. Ei. ei ostettu, ei. Siinä oli vähän erilainen tarina siinä pedalpoksis, mikä siellä on Joo, se. Olikohan ne joku vakiopolkimet, mitkä Va siellä oli? Vakiopalkimet meni vaan rälläkällä poikki, kun ei ne ollut Villelle hyvässä asennossa. Sitten Joo. Ville hytti ja jalat sinne paikoille ja mä hitsasin polkimet siihen päin sitten. Kyllä, kyllä. Ja ne toimi. Toimi. Sää säästettiin, säästettiin joitain satasia varmaan. Se 5-600 taas säästettiin. Että... Muistakaa siellä, että ei tarvi ostaa valmiita kalliita pedalbokseja, mitään tilttoneita, ne pystyy tekemään ihan itsekin. Pystyy, mutta taas tullaan siihen, että kannattaako sitä työtä tehdä kahtakin. Niin, kyllä, <laughs> niin kun, ju, juuri, näin, juuri jo, näin. jos on mahdollisuuksia sijoittaa, niin... Joo, jos on, jos on raha, niin kannattaa kyllä tuollaisia tärkeisiä asioita ehdottomasti laittaa, mutta, mutta, ei kannata jättää ajamatta sen takia, että tekee monta vuotta kallista autoa. Ei, että kannattaa, kannattaa, ainakin omasta mielestä, kannattaa mieluummin vaan ajaa, ajaa ja lähteä ajamaan, kun odottaa, että mulla on vuoden päästä rahaa siihen pedalboxiin vaikka. Joo, jos auto ei ole kilpailukykyinen, niin nämä Haukan ja Jaakon päivät on todella hyviä siihen. Kyllä, että... kyllä. Sä oot ajanut itekin nyt noissa pa... treenipäivissä, tai Haukan Madnessilla. Muutaman kerran käyn. Mutta kun toi on just semmoinen Markalla tehty roskakasa, mikä mulla on, niin Kerros nyt siitä. Sulla on siellä Mersu. Se on V203 Mersu-kompressori alun perin, mikä on muutettu ihan normiturpolle ja makse, kun moottoriohjaus. Kaksi litraisen moottorin vähän suuret suuttimet soi, niin se ismulta tonni 600 <coughs> heti, että riittää kakkuni. <coughs> Eipä siellä sitten Salmisen tekemä vauhtipyörä- ja sinterilevy. Saa Sekin vähän karkas käsistä. Ei siihen pitänyt alun perin maksekuja ja muuta tulla. No ei, mutta tuli jostakin löysää rahaa sen verran. Ja mä olin jo haaveillut moottoriohjauksesta, niin mä sitten ostin tuommoisen halppis versio Kyllä, kyllä. Ja sä oot sillä nyt käynyt joku kolme kertaa ajassa. Joo, eka kerta silloin ihan vakiomottoriohjauksella ja kompressorilla. Sitten Laitoin siihen noita urpohilu kiinni ja kävi tuossa Dynolapilla. 300 heppää, 400 nyt ja siitä 400 etusta otettiin. Ja kori on mielenkiintoinen. Joo, se vähän. Soi se ismo pesämeillä tuolla iso korve ratapäivillä, niin rupesi taputtaa sitä betoniseinää. Aluksi meni ihan ok, kun lähti vaan takalampusta kuoret, mutta vaihdettiin radan suunta ja mä tulin siitä mä että mä tuun silloinkin niin kuin siihen vallille, mutta se pyörähti sitten perä edellä siihen betoniin ja siitä ympäri ja sitten keulapetoniin. Se, se, se mahtuu helposti bussiin sitten kyytiin sen jälkeen. Joo, se suunassa. ei mennänyt oikein mennä sinne ensin sinne bussiin, mutta se pesämään jälkeen sen ei tarvinnut kuin laittaa. <laughs> se oli noin metrin lyhyempi siinä kohta. Kyllä, meni koko, koko perä. Sä ajoit 2002 vuonna, eli viime vuonna kävit ajas juhannuksena ja sitten sä kävit Lapolla ajas yhden treenipäivä ennen sitä ja Joo. sitten sä ajat vielä silloin Madnessilla silloin syksyllä, eikös? Joo. Ei siinä nyt. Sille mitään vikaa vahdin, pitäisi laittaa joku muu kuin kiinalainen ja painelaakirja tuoda vähän lähemmin. Kyllä. Mu muuten se on ready to race. <höh> ready to race, eli sillä ajetaan nyt sitten sä meinaatko toukokuussa heti lähteä? No et sä varmaan. En mä varmaan Oululle. Niin en, tai Ouluunkaan. Että... Kun hän ei ole mitään trailerikorttia korttia <laughs> niin. eikä vetokalustoa. Kyllä. Mä Mutta lainannut... ajelemaan jossain välissä. Joo, se sinne voisi katsoa. mennä niin mennäänkö kiinalaisella vielä vai? Ostaisiko jonkun Öky Holsetin? Ai, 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 <laughs> ai, Niitä saa välillä ihan hyvin käytettynä. Saa, mutta ne on sama hintaisia kuin uudet. No joo, se on kyllä totta. Jengi pyytää niistä kyllä ihan, ihan törkeitä summia käytettynäkin. Öö, multa on paljon kysytty, että et miltä se näytti ne ekat, ekat ajot. Niin muistako niistä jotakin? Niin sun ajot? Niin, joo. No olihan se vähän niin kuin herra silloin. <laughs> niin kun tästä eka kisavideosta, se, sieltä Artukaisen kisoista se pyörähdys, niin se oli, Ville heitti sen ympäri ja sitten se oli herran hallus suunnilleen. Kyllä. Ja, ja s siltä se vähän niinku vaikutti aluksi, mutta kyllä se sitten lähti sujumaan, kun ei nyt tietenkään hirveästi ajokokemusta ollut. Joo, ei, ei sitä, sitä ei paljon ollut, kun ei ollut paljon ajellut millään peltoautoilla eikä mitään, että kyllä se aika, aika monesti oli sen herran hallussa. Se oli tosi nopea auto. No joo, mutta sitten ohjaus oli, siellä oli Mersu hammastankoa ja itse väsäiltyjä olka-akseleita ja v 46 tukivartta. Ja, siis nämä oli hyvä tekemiä jo silloin. Kyllä. Kun ei ollut mitään osia, niin kuin nykyään Weissfäbit muut. Niin. Mitä tota, silloin, silloin lähetti ajamaan ja mä en ole koskaan sanonut tai ajatellut, että mä olisin niin kuin Suomen kärjessä. Niin ei, ei varmaan se siltä näyttänyt silloin. Ei, ei se, se oli niin olikohan peräti niin, että lähdetään ihan läpällä kokeilemaan, niinku. se, tai siinä näin mä muistaisin, että siinä mitään sellaista oikein pohjaa ollut. Ei, ei varmasti, ja sitten, sitten kyllähän mä oon nähnyt tota, lajia aika paljon vierestä, niin kuin Henka ja muita, muita Suomen kärkikuskeja silloin jo, ketä oli, niin, niin silloin ajattelin, että no eihän mulla ole rahoja koskaan. Mm. Ja sitten se on vaan niinku steppi stepiltä menty eteenpäin. Joo, siinä nyt vähän ratsastettiin niillä BP aikaisilla sponsoreilla aluksi Joo, kyllä, kyllä niillä, niillä BB, BB aikaisilla sponsoreilla ja, ja sitten tietenkin kun oli juontanut, niin oli sitä kautta saanut sitä nimeä ja Joo. päässyt tekemään. Et ky, kyllä varmaan mä oon saanut eniten tässä maassa sponsoritukea verrattuna ajotaitoihin. Niin, <hätä> joo. Mutta se on tietysti, onhan se eteen niin kuin pitänyt kyllä nähdä vaivaakin. Mitä? Te, ei ne nyt kaikki tuolta soittele. No <hätä> ei, olikseen. ei. Joo, kyllä, kyllä niitä joutuu, joutu soittamaan ja kinumaan. Öö, sittenhän 2019 tuli bronssia. Ko, koska näin rehellisesti sanottuna, susta alkoi tuntua, että voi joskus tulla joku mitalli? No, mutta ihan 18 vuonnakin jo niitä komin. Niin, no joo, 18. Niin, kyllä, joo, kyllä, komin mestaruus tuli silloin. Ja niinku sie, silloin juotiin ekoja kumpi. Kyllä, silloin Kemoralla ja, maisteltiin. Mutta no se meni niinku auton päivityksen myötä. Aika paljon se ajaminenkin muuttui sitten. Se rupesi olemaan vähän sellaista tekemisen meininki enempi. Kyllä, kyllä. Joo, ei se varmasti silloin 2016. Moni on sanonut, ketä silloin sitä touhuu katteli, niin kuin Sairon Tuukat ja tällaiset on sanonut, että ei no. kyllä olisi kyllä koskaan uskonut, että sä tulet mitään mitallia ottamaan. Että, et, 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 kyllä se, se oli, ja olihan se sellaista, siis jos mua sanotaan nykypäivänä showmieheksi, niin, joo. niin me ketä näkee nyt ja sanoit että mä oon showmies, niin olisi katsoa silloin 2016. Silloinhan vedettiin ihan niin kaikkien lajittelun vetojen jälkeen ylimääräisiä donitseja. Ja joo. Turussakin meni kisan jälkeen vielä pyörittämään kumia, kun oli jo tipahtanut ja kaikkea. Ja. Joo, botnia oli keinut poikennut aiemmin, ettei se käynyt kuin viidelle Ja <laughs> oli mennyt tulpajohdokin sekaisin siinä, kun sitä keinuhon remonttia tehtiin. Joo, joo. Ville vaan sanoi radiopuhelimen, että hän antaa nyt palaa, että anna mennä niin kauan kun kone pyörii. <tys> si siitäkin tuli kyllä niin paljon kiitosta, kun Potnialla siellä, siellä suoralla näytetään, että kumpa menee jatkoon. Joo. <tys> niin, mä mähän tipahdin, niin mähän lähdin siitä, siitä pitäisi lähteä varikolle, niin mähän lähdin painelee sinne lainappia kohti, että mä pääsin kerran vielä polttaa siihen yleisöön eteen. Oi veljet. Mikäs ratamestari nyt oli? Tuli sieltä häätään pois sitten. Joo, joo. Niin joo, tulikin kyllä. Joo, Seppo. Sehän sieltä tuli vastakarvaan sitten hakemaan mut pois sieltä. Ja... Se, se, oli taas yksi final burnout. <tiedot> se oli, se oli final burnout. Se kyllä hehku se aika kauan Se oli sen useamman minuutin punainen ja kone ei käynyt siinä aikana, kun se hehkui. <tiedot> Joo, ei, ei. Se sammutettiin siihen ja alettiin keskittymään. <tiedot> olennaiseen. Ke kyllä, keskittymään olennaiseen. Hei, tota, mistä, mistä sä oot saanut nämä vuodet motivaatiota olla? Sä oot aika... Meilläkin on ollut mekaanikkoja, vuodesta toiseen vähän niin ja näin, mutta pääsääntöisesti mä oon aina sanonut, että 90-prosenttisesti sä oot niin auton tehnyt ja huoltanut, niin mistä se motivaatio tulee? No se on ollut vähän pitänyt itse opiskella asioita ja halunnut opiskella, ja nyt mä oon saanut niitä opiskella Villen kustannuksella, niin <coughs> ei tarvitse itse käyttää rahaa siihen, voi kumminkin rakentaa tuommoisen vehkeen. Ja sitten se, että kun sä näet, että sä oot tehnyt justiin polveen vasten vaikka jonkun jutun ja sitten sen näkee tuolla radalla, että se toimii, niin se on niinku sieltä kummunnut se motivaatio siihen. Mikä, mikä mekaanikko hommassa on paskinta? No tässä loppuviimeen mua rupesi niinku vituttaa se, että se on se on aina sama, että se kasat autoa, sitten sillä ajetaan muutama kuukausi, purat sen muttereiksi, taas takaisin kasa ja purat. Ja tulee niinku turhauttava tunne, että ei se, niinku, se on aina samaa sitä edes takaisin veivaamista. Kyllä, kyllä. Joo, ja kyllähän se varmasti niinku se, että et, et yksin on sitä saanut tehdä, niin kyllähän sä oot laittanut niinku onko se nyt sitten tuhansia tunteja tuohon toho hommaan. En, ole laskenut. <laughs> Ni, niitä ei ole koskaan laskettu, mutta kyllähän siihen niinku kypsyy ja, ja, ja... nyt tehän moni on kysellyt että missä puumala on, niin meillähän oli sellainen, että viime, viime talvena se sanoit, että nyt riittää ja otettiin silleen, no ei me nyt yhteen otettu, viest, viestiteltiin siinä. Ei, ja... mut, no, silloin mä otin vähän niinku lämpöä, kun tuli sellainen aikamoinen työllistä yhdelle viikolle, että siinä piti kilpurista kone pois ja pitikö se Samulille vai joo, koneista joo, ja, ja bussi olisi pitänyt saada leimakuntoa, siitä oli ilmapuoli jäätynyt ja akut jäätynyt. Se on meidän hallissa, ettei sitä saanut <laughs> raktorilla pihallekaan, kun ei siellä ollut ilmaa, että jarrut makas päälle. Sitten mä ajattelin, että nyt mä paan viesti, että nyt saatana. <coughs> nyt, nyt riittää. Yllättävän vähän me ollaan otettu yhteen kuitenkin. Ei pari, me Pari kertaa sellaisia pieniä. 2017 otettiin kerran ja... Joo. mutta ja, ei mut ei sekin niin oli nopeasti, nopeasti niin sanotusti taputeltu Joo. Eikä sen siis jos <coughs> niin kuin muilla on jollakin tämmöisiä vastaavia tuntemuksia, niin ei niitä kannata niin kuin pantata oikein kauan. Niin, kyllä, joo. Sä, täskin, kun mä oon semmoinen, että mä purkaan sitä kerralla. Mutta yllättävän vähän niitä on tullut, niin kun, no joo, jos se. miettii, että kyllähän, kyllähän tässä ollaan niin molemmat oltu tosi kovien paineiden alla. Et, et, var, sä, sä niin kuin auton kanssa, koska kyllähän se, on se, on se et sun, kyllä meni niin kuin jotenkin äänkyttämiseksi, mutta siis niin kuin koko autohan kaikki tietää, että sä sen hoidit. Joo. Niin, niin kyllähän siinä, niinku sellaista painetta sitten koskaan? No en mä nyt silleen, kun mä tiesin kumminkin, mihinkä mä itse pystyn, että mä vaan lähinnä kysyn justiin sultakin niin kuin aikataulu, että koska mm. pitää olla. Ja sitten mä vaan pidin huoleen siitä, että se on siinä. <hah> Joo, ja se perinteinen, että sittenhän viimeinen kuukausi aina tehtiin. Joo. Sä tykkäsit aina vähän lomailla alku. Se oli aina eka pari kuukautta hiljaisempaa <hah> ja sitten sit alku. Sitten alettiin tekemään. Joo, että siitä kyllä pitää kotipuoleekin nostaa hattua, että ikinä ei ole valitettu. Joo, kyllä itsekin, itsekin monet kerrat myöskin Maiju kiittäneenä, niin, niin kyllä kyllä ky, ky 99 prosenttisesti muijat olisi ollut jo kypsiä. Olisi lähtenyt monikin. Ol, olis olisi lähtenyt kävelemään, että, et kyllä se aika, aikamoista hurlumheitä oli silloin aikoina. Joo. Mutta ei se. On se ollut kyllä ihan kivaa. Niin, kysymyksen tuossa on mulla seuraavana, että mikä, mikä, on ollut hauskinta? Ne mä ylipäätänsä auton näkeminen radalla, että sillä pystyy menestymään justiin toi varmaan käden ja, no joo, no joo ja ihan, ihan, hauskoja reissuja ollut kanssa. Joo, kaiken näköisiä, vaikka mä nyt aika paljon niin kuin tässä viimeisinä vuosina lähtenyt itse omalla autolla kotiin sitten aina kisojen jälkeen. Mutta. Kyllä. Mutta siellä on justiin kaikkia topin autos. Pelti lattialla nukkumisia ja sulla on yöpaikka ja sitten sulla ei olekaan, kun joku akka huutaa yhtäkkiä, että se on hänen paikkaan ja joo, joo. Ni, Niin sanotaan näin, että, että nämä on justi niitä, että ne ei silloin hirveästi naurattanut, mutta, mutta on siitä jäänyt niinku muistoja tosi paljon. Joo, oh, on jäänyt kyllä joo. Et. Et kyllä se joo, joo Alastarolla Puumalalle oli, Ylikarro Simo oli luvannut Joo. Kaikki, siis mä, olin niin kuin, mä Olin hoitanut että puumalalla on yöpaikka, kun mulla oli se sprinteri. Ja me ei nyt ihan molemmat mahduta sprinteri ylösään, vaikka pieniä miehiä ollaan. Niin olin sitten hoitanut, hoitanut puumalalle majoitukset ja se oli, se oli kaikki ok, mutta siinä ei ollut oikein mennyt tieto sitten yhdelle neidolle, joka sitten Puumalalle tuumasi, että mitä sä täällä nukut tyyppisesti, niin Puumalahan meni sitten Mersun nukkumaan. Menin oman auton vesisateeseen, sinne kosteese auto. Siinä oli mukava nukkua. <laughs> se, on, se on ollut, se on ollut. Öö, öö, öö. Mitäs, me, mitäs, meillä täällä sitten? Mitäs, öö, nyt, miltä on tuntunut nyt, kun ei ole tarvinnut ruuvailla. No en mä tii, kyllä en niin huomannut, että aika on tullut pitkäksi. Omia ruuvauksiakin olisi vaikka kuinka. <tum> Motivaatiota niihin ei löydy. Niin, siis sitä ruuvausta on tehty ainakin mun mielestä sen verran, että niin kuin ei, heti ei kiinnosta tehdä omia <tum> niin, niin, Kyllä. Tuo on mennyt tuossa appivanhemmille keittiöremontiin ja no nyt te liikkaa täytti 15, niin sille mopotus niin. hommasin ja rassailin. Ja. Sä oot vähän tuunannut sitä ja huoltanut. Ja. Joo, mä ostin ehjä, mikä sai kumminkin upottaa skootterin verran melkein rahaa. Että Miks tää kuulostaa ihan vuodelta 2016? <laughs> en mä, oispaa pitänyt hakea kaupasta uutta. <laughs> Joo. Joo, se on kyllä käynyt pari ylityövuoroa tekemässä. Joo. No. <laughs> säästän. Mutta sulla on sellainen, että niin sä kuitenkin osittain tykkäät ruuvata. Ja... No joo, se on. Sitten, no mulla on vähän semmoinen, että mä mua huvittaa tehdä jostakin paskasta jotakin. Niin <coughs> käyt, niin niin, tuo aikaisempi mekaanikko, tämä Österbladin Niklas, niin kysykin multa joskus. Tuolla Potnia jatkoilla, että miten, miten sä pystyt tekemään niin kuin tyhjästä yhteen miten, että kun sä saat ratkaistua aina jonkun jotenkin. Kyllä, kyllä. Että köyhän on vaan pakko. joo, joo, niin kuin tosiaan aikaisemminkin sanottiin, että, että se, se justi se sun oivallus ja kädentaidot, niin se, se, on, se on, mahdollistanut mulla, mulla, myöskin sitä nousua sinne Suomen kärkeen, koska, koska, sitä rahaa on ollut sitten käytettävissä siihen niin kuin renkaisiin enemmänkin. Joo, että, kun en mä näe siinä silleen mitään jär järkeä mäntätä sitä rahaa, jos ei se niinku... jos sen pystyy tekemään ja, <laughs> niin, ja jos ei sitä ole. Niin. Vi viimeiset vuodet oli, tai ehkä viimeiset kaksi vuotta oli vähän helpompaa, kun tuli uutta osa. Joo, ja <laughs> nyt mitä on kuullut tuolta pojilta, että nyt on mäntätty taas sen verran kyllä rahaa. <laughs> <laughs> niin, ei, perähän maksoi yhtä paljon kuin se Nissani. Niin, se eka Nissani. Niin. Niin, niin, se, se, oli, se oli muistaakseni Jounin kanssa sovittiin se mönkiä ja 2000 euroa. Jotakin semmoista. Ja sitten siinä oli niitä erikoisvanteita, nehän myytiin kaikki pois ja mm. se jäi maksaa yli 3000 euroa se auto. Niin, niin. Ja sitten se myytiin 5500, sen mä muistan. <laughs> että se. se pitäisi kyllä hakea takaisin, mutta en mä sitä kyllä sillä M30 enää tekisi. <laughs> se olisi kiva kokeilla kuinka nopea se on. <laughs> se olisi varmaan sinne, kun laittaa semi tallen, niin, ja se on vanhalla katsastuskortilla, niin sehän muuten kipittäisi. Se voisi kyllä mennä. <laughs> Mitäs tota, onko sulla jotain vinkkejä mekaanikoille? Sehän... <laughs> si en mä tiedä. Jo, jos joku miettii, että et mitä, et haluaa mekaanikoksi tai. No, siinä kannattaa niin kuin oikeasti olla kiinnostunut siitä hommasta. Niin kuin, ettei se, niin kuin mullakin toi 2000, koska mä nyt tein sen, 2020. 2020 teit tuo joo. Kun mä tein sen käytännössä niin kuin periaatteessa kokonaan itse, niin, niin, siinä rupesi tulee semmoisia aamuja justi, että niin kuin, tai kun piti lähteä sinne tallille, että vittu käännynkö niin puolesta välistä vielä takaisin kotiin, kun vituttaa niin lujaa, että et, et. siinä pitää olla kyllä intohimoa. Joo, ja sitten niinku se, se, että jos siihen lähtee, niin mä ainakin sanoisin, että niinku suora selkäsyyttä, että sitten siinä ollaan se vuosi tai niinku, niin. syksy asti. Mm. Et, et, sähän ilmoitit mulle silloin talvella, että tämä vuosi tehdä Joo. ja sit riittää. Et mä oon monessa kohtaa sanonut sulle ja muillekin, että että et, siitä on niin, kuin niin paljon pakko kiittää, että mä oon aina voinut luottaa suhu, että hommat mm. tehdään ja justi toikin niin kuin viimeinen vuosi, viime vuosi kun tehtiin, niin, niin oli tosi helppo sitten kun sä olit kertonut, että nyt tehdään, niin sitten ajettiin Lasse ja Lari sisälle siihen mm. ja helpottanut nyt sitten toimimista. Joo. Totta kai mulla on niin kuin vielä nykypäivänäkin vaikea tehdä niiden miesten kanssa duunia, kun mä oon tottunut tekemään niin kuin Sunkaan vuodesta 2016 no, isommin, mutta, mutta niin kuin vaikea, vaikea välillä ehkä, no ei se luottamus ole, ole väärä sana, mutta jotenkin niin kuin, kun on tottunut johonkin hommaan, niin. Niin, niin onhan se niin kuin ollut itselläkin haastavaa. Mutta, ja ja jätkät tekee sen, mitä, mitä lupaakin koko ajan, mutta se varmasti muille mekaanikoille ja mekaanikoksi haaveileville, että että se ei ole sitä, että ollaan kisareissuilla ja laatitaan sitä makkaraa ja kaljaa. Ei. Et se, se, on niin pieni huippu siinä, se, siinä touhussa. Se on sitä tuhojen korjaamista niiden makkaraviikonloppujen jälkeen. Että. Niin, että kun Kaukonen tulee Porvosta ja on vittuunnuksissaan painanut neljä kertaa perse betoni sen takia, kun tipahti, niin, ja tulee, että voidaanko tästä parsin viikossa autovautia joille, niin, niin, siinä vaiheessa miettii kyllä, että ei vittu. Mä joskus päivitinkin, se oli Ville ajas Jyväskylässä Rovan perään vastaan siellä beton, muurien sisällä ja siinä oli vaan videoklipistä otin screenshotin, missä on peräpainua justiin kasa, että päiväradalla ja viikko pajalla. <laughs> kyllä, kyllä. Ja niin se menikin aika usein. Joo, kyllä siihen, siihen sai. Tämä kyllä. oli välillä sitten semmoisia, että ei tarvinnut tehdä mitään, mutta yleensä sitten kisoissa sattui jotakin, kun ei sille oltu tehty mitään. <laughs> joo, joo että varmasti niin tässä vuosien mittaan, nyt, nyt niin viime vuonnahan siihen vielä panostettiin vielä enemmän, että sitä autoa pyrittiin tsekkaamaan joka välissä pultteja ja joo. kaikkea, ettei, ettei, satu eikä tapahdu sitten mitään. et. Ja tuolla tasolla, kun on mikään ei anna noissa vehkeisenä ja periksi, kun kaikki pitää olla sellaista pommin kestävää, niin joka paikka löystyy. Että se on niin, välttämätöntä. A, aina kun joku mutteri löystyi, niin liimattiin. Joo, Samulikin joskus mä annan, että hän ei ole yhdessäkään jitsetas nähnyt niin paljon lukko lukkoliimaa kuin mitä meidän omissa oli aluksi. Kyllä, kyllä. Siin. Sitten Samuli rupesi ruuvaan ne moottorit, niin en tiedä paljonko siellä on liimaa ei enää ollut. En tiedä, mutta ei sitä ainakaan pursunut öljypohjasta, sitä värtsillä punasta niin paljon enää. Mut se, se, oli alpa. Se, se, oli, se, oli, se oli legendaarista oikein hintasta, niin kuin meillä on vitsi, sisäpiiri läppä. Joo. Joo, kyllä se, kyllä se mekanikko homma, se vaatii, vaatii tosi, tosi paljon just sitä, että siihen sitten sitoutuu ja on motivaatiota. Että ei kai meillä muuta vinkkiä ole kuin, että tekee sen, mitä lupaa ja loppuu asti sitten siinä ja sitten ilmoittaa syksyllä, jos ei. Mä, mä, oon tosi paljon kuullut muualta, muualta sitä, että kun ei yhtäkkiä kesäkuun lopussa kiinnostakaan, niin mm. se on aika, aika, harmillista siinä yrittää sitten varsinkaan tosissaan ajaa kilpaa, että joo. jos miehet katoo ympäriltä. No silloinhan meillä kävi se yhden sähkärin kanssa sille. <laughs> niin joo, juu, kyllä, kyllä, sen kanssa. Piti tehdä vähän uusia sähköjä moottoriohjaukseen, niin Yhtäkkiä ei äijää näkynytkään, mä ilmoitin vaan, että ei tarvitse tullakaan sitten. Joo, joo te, tehdään ihan ite loppuun, joo. Si, kyllä, kyllä noita on niin käynyt, sekin oli, oli justi niin sellainen, että joo, kyllä mä voin ne tehdä. Sitten siinä tuli joku paniikki tai joku tuli ja hänelle että ei kiinnostanut tai alkoi jännittää tai jotain. Ei nyt nimeä sanota, mutta terveiset vaan. Sinne naapuritallille. <laughs> oh, hyvä mies onhan on, on sitten ollut meidän kautta taaskaan liian monen kerran, että ei mitään, mitään pahaa, mutta sellainen, että, että jos lupaa jotain tekee tai sitten se, että jos ei tee, niin sanoo, että niin. ei tee. Että... Että, että se, että ei lupailla mitään tai hiljennyt, selkä suorana sanoa että nyt, nyt en tee, en pysty jännittää, en kerkee, en halua niin, niin sitten voidaan etsiä. Eikä niin, että odotetaan kolme viikkoa, että näkyykö. Ja sitten on se aika tuhlattu. Joo, että siinä ajassa pystyy hoitaa jonkun muun tai tehdä jotain muita ratkaisuja, että joko jättää ajamatta tai jotain muuta. No joo, mitä sitten, mitä puumalla tulevaisuuteen? Mitä meinaat puuhata on kysymys? Viikon päästä töihin. Ah, niin, ja siis on... Niin, niin, joo, elikkä. Kun tämä jakso tulee, niin sä töissä. Eli ensi niin. viikon En mä tiedä sitten, mitä tässä. Traktori pitäisi katkaista ja vaihtaa vähän osia. <sum> katkaista traktori? No, niin, se vuotaa öljyt maahan. Ah, okei, okay, okei. Okay. Sitten mulla olisi siellä Koupe Taunus V8 projekti Se pitäisi tehdä joskus, se nyt on vasta ollut sellaisen viisi vuotta Työn alla. <tipäätä> joo, joo. Se on ihan ymmärrettävää, että viiteen vuoteen sitten ei ole kerennyt tekemään, kun on ollut yksi Nissani tai kaksi Nissania. Niin. <tipäätä> ja nyt ei ole sitten ollut sitä motivaatiota. Osa, osat olisi kaikki, mutta ei ole Pitää vielä kaivaa vähän motivaatiotaskua jostakin. Kyllä se varmaan tuossa löytyy, kun saa vähän, aurinko alkaa paistamaan, niin. No, mutta se pitää ruuvata Mersu. No se on kyllä totta, <laughs> joo. Eli ikuinen, mutta sanotaan näin, että ei se, ei se taunus siellä niinku arvoa se ei tiputa. Ei, mä sain sen aikana, niin, tai no, suht on se nyt mulla 11 vuotta ollut, vai 12. Että nykyään siitä saa hylsynä saman rahan, mitä se maksoi, korkealta ei tipu. <laughs> kyllä, kyllä. No sä meinaat kesällä sitten ajella Mersulla joitain, joitain päiviä. Jotakin höntsäpäiviä niin kauan se toimii. Viime kesänä tai, tai niin siitä meni kangelaakeri, kun meni, mä tiedän, johtuuko se öljyn lämmöistä vai öljyn suodattimesta vai mistä, mutta öljyn suodatin meni kasaan ja sit rupesi vähän kankin aputtaa. En tiedä yhtään, missä kunnossa ne muut laakerit. Mutta sä fiksasit se, eikö se niin ollut? Joo. Joo, siellä muu vanha sikal sairaala olosuhteissa kautta uudet kangeliusko paikalle vaan. Kyllä mä en odottanut, että se olisi lapulla toiminut yhtä, tai niin kauan. Toimi se, kun antoi vähän jäähtyä, Mutta siinä, Kyllä. Siinä, siinä on piltema öljynpainemittari, mitä mä vähän epäilen, että se ei oikein pidä paikkaansa, kun siinä luki, että ei sytytysosien lähelle ja se on suoraan vakkipuolan päälle. <laughs> se, se, voi, se voi olla, se voi olla. Mitä tota, Meinaatko joskus vielä tulla mulle mekaanikoksi takaisin? Sitä ei tiedä. <laughs> me, vielä. niin, me ollaan, me ollaan siitä niin kuin silleesti puhuttukin, että että, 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 mähän kyselin sitten vielä syksyllä, että, että onko no. vielä muuttunut, mutta <laughs> ei ollut. Ja pakko sanoa tässä, että aina on toki tervetullut, että ja, ja, ja ystävyyshän pysyy, eihän siinä nyt mitään. Niin. Tuut sitten, kun mä lähden Amerikkaan ajamaan, niin mä palkkaan sut mulle. No, mutta ei silloin tasoakaan nykyään. Ei, niin ei olekaan. Se on kyllä totta. Formula Driftissä huonompi taso kuin täällä Euroopassa. Niin. No lähdette no. sitten Ismonkaan katsomaan, kun mä saan sen villinkortin riikaan, niin ihmettelemään. Joo. No. Mä kannan keisaria siihen varikolle <laughs> sit sen verran, että saatte Ismon kanssa hörppiä ja nauttia. Tota, ketä sä haluaisit kiittää? Mä oon, se on vähän vaikea kysymys sulta sinänsä, mutta kun on, on kuitenkin niinku noilta kaikilta kuskeilta, mutta Maiju. No Maiju pääosassa. No kyllä mä nyt suakin haluan kiittää, että olet mahdollistanut tämän opiskelun niin, kuin niin <laughs> kyllä, kyllä. En mä tiedä. Kot kotiat tietenkin isoimmat isoimmat kiitokset. Joo. Ja sitten, no en mä nyt ole hirveästi yhteistyökumppaneita hyväksi käyttänyt, mutta <num> niin, joo, ne, ne mä... vähät, mitä on pystynyt käyttämään että kautta tarvinnut. Niin, niin mä oon yrittänyt aina sanoa, että hyödynnetään kaikki mun yhteistyökumppanit sunkin projekteissa. <num> joo, mutta kun mä oon saanut mitään valmista, <num> on vähän huono hyödyntä sitten. Kyllä, kyllä. Öö... Öö, öö, öö. Joo, mennään, tota, mennään, seuraavaksi noihin Instagram-kysymyksiin. No. Täällä on kuule, on kuule paljon, paljon, kysymyksiä. Unelma-auto, unelma-moottorilla. Jaa. En, en mä tiedä, olisiko se toi Koupetaunuksen kori, mutta sitten moottorista mentiin. Mikähän se voisi olla? Joku. Hyvin vääntävä. Hyvin vääntävä. Kasi. Alhaalta pitää vääntää. <coughs> Okei. Okay. Sellainen. Hyvä LS. <coughs> Joku semmoinen, mutta kun ei sitä ihan saa sinne tehojen puolesta. <coughs> niin, joo, joo. Kadulle laillisesti mm. ei saa. Kyllä. Katotaan mitä keksi. Kasihan siihen tulos. nyt. No, sellainen. Vanha. 3.05. Mitäs sellaisessa on tehoa ollut? 145. Kyllä. Tehtaan. Pa painava ja ton verran osaa. 5 litraa ja 145 heppa. Siinä on si suhteekohin. Ja bensaa menee se 20 sadalle. Kyllä, kyllä. Se on, se on ollut fiksu rakennelma aikana. No. Mikä on puumalla elämän suola? Ei mitään tiedä. Mitä puumalla on tehnyt, kun ei ole ollut videoilla? Mä oon, mä oon sohvalle. aurannut pihaa ja auttanut appiukkoon ja... Ja, ja. Leikkyny muksunkaan. Niin, no ei, nyt, on, nyt se vasta rupeaa vähän niin kuin leikkiin. <coughs> se, se on pyörinyt siinä teidän olohuonetta ympäri. Joo, mutta siinäpä ne. Ismo laitoksella. No, se on vähän niinku hylännyt se. Aa, se ei, ei enää ta, jaksa. Ei se viihdy <coughs> siinä enää. Mikä, mikä, lelu se on? Se on niin kuin joku kävelevä tarjotin. Jo. kävelytuoli semmoinen, Joo. mitä niille nyt. Jokkuhan moitti niitä, että ei ole hyväksi. Mutta... Ah, no. on aina näitä. Kyllä kun isää katsoo, niin sen verran on elopaino, että yleensä ottaa kyllä kantapääkin maahan. Siitä on ollut, että ottaa vaan tai rupeaa kävelemään varpailla. Niin, niin, kyllä, kyllä. Joo. Joo. painovoima vie kyllä ne kantapäät alas sitten tulevaisuudessa. Kyllä, ei ole ainakaan itselle jäänyt. Onko liikkuva vielä hengissä, eli Mersu? On, on. Vielä on. Ystävämme Toni YK kysyy, Mersu vai Mondeo? Molemmat. Onko ikävä ruuvaamista? Ei, kun sitä saa kotonakin tehdä ihan tarpeeksi. <laughs> se, se, ruuvaaminen ei lopu koskaan. Ei. Sitä on niin paljon tarjolla kuin haluaa. No seuraava on vähän sellainen vaikea kysymys, kun en mä ole koskaan ainakaan itse, itseäni kutsunut sun pomoksi, mutta onko Ville hyvä pomo? No siis on. Ei se sille sekannu duunari asioita, kun sitä on kielletty. Kyllä, kyllä. Joo, joo, mullahan on kieltoja kaikenlaisia, mitä mä en saa tehdä, niin, niin. niin ollut ja on tulevaisuudessakin. Ö, Kumpi on vaikeampi löytää, GTR 3.2 vetarit Suomesta vai Jannelle oikein kokoiset kengät? No molemmat on aika lailla rupea yhtä haastavia. <laughs> Kyllä noita kenkiä saa vielä kaupasta. Mikä se oli maho, siis sulle oikein, oikein ne ajokengät aikoina ostin. Joku, niin. joku, joku Speed. Speed. <laughs> ne on, sai kun Janikon joku, alvalla. Joku varmaan. Oli joo ja kokoa oli joku 48. Ne likasit ja aina vaan hengis. Vähän ruostunut, kun ne on ollut märkänä siellä autossa. <laughs> se, siinähän huomattiin se hyvän kengän ja huonon kengän ero, että siinä alkoi se kantapää kulumaan ihan heti. Joo, Ville sovitti. Olisiko ollut pedalpoksia ja sitten oli alumiiniturkkilevy niin jalkatilassa, niin se kulu siinä jo se niin kuin kuvio siitä pohjasta pois. Siis 15 minuuttia. <laughs> Kyllä, joo, no, joo. ei kävely. Ei, ei. Siinä ei kauan mennyt. Öö, nähdäänkö Puumalla vielä driftikuviossa joskus kenties ajamassa? No päiville ajan itse mahdollisuuksien mukaan. Ja kyllä nyt kisois näkyy varmaan, käyn katsomassa kyllä. Kyllä, varmasti nämä lähimmät. Ja sitten jos on oikein tiukka paikka, niin saadaan jopa auttaakin jossakin. Niin, <hätä> joo, se, se olikin viime, viime, videolla, kun sä olit tonne tähän meidän härmän ajovideon, niin Siellähän joku kysyikin, että poltteleeko ruuvaaminen, niin <lostit> sä sanoit, että, että, kyllä mä tota paskaa ruuvannut jo niin paljon. <lostit> Eli tätä, tätä meidän omegaa. Joo, siitä, siitä on, on niin kuin Puumalankin ollut puhetta, että jos oikein hätä tulee, niin aina pystyy vähän jeesailemaan. Joo. Se on, se on hienoa. Salmisen Jukka kysyy, kuinka nopeasti onnistu M30-moottorin keinun vaihto aikoina? Se vähän riippuu päivästä. Joo, ei, siis sehän vaihdettiin silloin Potniallakin, kun se katkesi. ettei siinä nyt silleen niin kauan. Mutta siinäkin jäi se keinun sokka laittamatta sinne, niin joutui taikinoimaan vanhasta keinulaakerista uuden soka. Ja silloin ei otettu enää keinuakseleita pois, vaan mä tein sinne semmoisen holki, että se pysyy se keinu paikalla. Joo, ja sitten se yksi, yksi keinu lyötiin sinne päin rikki, että se saatiin irti. Eikö siinä ole jotain sellaistakin tehty? Jos olla ja sinne. meni kaikkia hylsyä sun muuta ja siinä samassa <tos> se... <tos> se oli kyllä, se oli kyllä touhua mikä on innoittanut olemaan villen huoltomiehenä? No aina vaan se opiskelu. Kyllä, ja siihen vaan niin kuin ajautui. ajautu. Se niin. säädettiin Eka vähän, sehän niin kuin meillä on sillestikin tarina Vähän säädettiin hifiä ja vähän tehtiin markkia bb:tä ja <mikä> sitten siinä mm. vaan oltiin olti rumasti sanottuna jalat syvemmällä siellä koko niin. ajan mutta en mä tiedä, ei pesenyt. Ei se nyt ole haitannutkaan. Niin. Kyllä. Öö, öö, öö. Uskotko, että Ville voittaa vielä joskus SM-kultaa? Täysin mahdollista. Kiitos. <coughs> Mistä innostus autojen rakentamiseen on lähtenyt, niin kuin ylipäätänsä? No en mä, kai se on tuolta kotoa. On aina ollut autoja. Isä on jo harrastanut niitä tietyllä tasolla ja veljet on harrastanut ja naapurissa asu tämä saarehannu, josta mainittiinkin. Se on ajanut jokkista ja siellä on ollut kattele sitten, kun se tekee. Kai se sieltä kumpuu sitten. Öö, Kinnari Manne kysyy, paras auto ja todella hyvä selitys. Miksi? Mikä? En to... mä tiedä, miksi tässä lukee, että miksi, mutta mikä on paras auto ja sille hyvä selitys? 240 kaasari Volvo. Onko sulla sellainen siellä? Ei se mun on, mutta no, mu, se on 142, mikä on. se oranssi. Joo, mutta 240 on vähän päivitetty. Niin, niin, joo. se on semmoinen, että kun sulla on vaan pensaa tankis, niin se menee vaikka, vaikka mi. Aina liikkuu. Hei, suuret kiitokset, kun tulit vieraaksi. Ja suuret kiitokset näistä vuosista. Ja ja me, me, törmätään varikoilla. Kyllä. Ja kaiken maailman, me oltaisiin törmätty viime viikonloppuna saunan lauteellakin, mutta ko koronasotki sun Korona tulemiset tuli sinne. Käyne. Ja, ja tota, hei, kiitos kaikesta. Sun kanssa ollaan tämä viety tähän pisteeseen, tämä meikäläisen touhu ja, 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 ei, ei ketään, niinku, ketään ei voi kiittää. Mä en voi kiittää enempää kuin sua. Jotenka kiitos, kiitos näistä vuosista ja Kiitos, kun tulit tähän ja aina ovi auki tallilla ja myöskin tiimissä. Vähän niin kuin NATO. Tämä, me, meillä on sellaista nato optio Joo. on, on olemassa tässä, että aina, aina pääsee sisään, kun haluaa. Että hyville miehille on aina ovi auki. Joo. Hei, mennään viimeiseen osuuteen sitten. Hei, some. Äijällähän on some. Oh. Instagramiksi. No, Tämä vaan päivitä ikinä. Ihan, mutta... ihan hirveästi, mutta heitä nyt sun Instagram-some tähän. Niin... No eli hashtag puumala A, kahdella Aalla se loppu, kun se yksi A oli varattu. Niin. <tos> <tos> mutta siellä, no nyt ei ole tullut oikein mitään päivityksiä, mutta kesäsi voi ehkä jotakin. Joskus, joskus jopa joku stoori on siellä näkynyt. No hyvin aika autopainotteista. Ky joo, joo, siellä ei elämästä ei ole, mutta ne. siellä voitte nähdä ä, Mersania, ei mikä se oli, Mers Mondeo. Miksikä se oli ristitty? En mä tiedä. <laughs> Ai, aina <laughs> joku, mutta siellä voi Mersua nähdä sitten. Sieltä. Ja menemistä. Jees. Kyllä, hei, ja käykää ottaas kaukosen Instagrami, kaukonen 66 seurantaan. Siellä saatte aina kysellä vierailta kysymyksiä. Ja tietenkin, jos tällä hetkellä YouTube kuuntelette, niin tilaa se kanava ja heitä siihen se kello, niin saat aina, aina tästä ilmoituksen, koska kesällä tehdään aika harvoin näitä, niin silloin on tärkeämpää, että sulle tulee aina se ilmoitus. Toki aina kerrotaan munkin sosiaalisen median kanavissa, että kun tulee video tai muuta, niin, niin löydät sen ja tietenkin jos Spotifyta kuuntelet, niin klikkaa sieltäkin se kello ja heitä kommenttia somessa tai YouTubessa. Mennään viimeisiin kysymyksiin. Nämä on varmasti 11, 11 jaksoa kestävällä urallani niin varmaan vaikein, kuin Puumalan tietää, että kuinka sanavalvis <coughs> mies on, niin mennään näihin. Eli vastaa yhdellä sanalla tai, no vastaa yhdellä, kun ei sieltä ehkä enempää tule. <tos> <tos> niin, niin Ford. Auto. Polvi. Työkalu. Merikaarto. Kotipaikka. Sähköautot. Hyi. Traktori. Pakollinen. Volvo. Traktori. Perhe. Tärkeä. Tulevaisuus. Auki. Kiitos Janne vierailusta. Kiitos.